No nyt mulla... Aletta! Tule erä. Noin, lempipaikka. Haras, koto ole hyvä, Aletta. Sani, et sä pääse sieltä ulos. Niin, mut kun hän yrittää ehkä... Aletta! Mä katon sitä. Siis tosi se hevonen voi mennä, olla tosi varovainen. Sani. Kannattaa tulla tänne ihan tolppien lähelle, niin ei ehkä tarvii pelätä saman kuin, että se tulee päälle. Mennään tonne Anna. Että. Just näin. Ainakin aika hyvät jalat vaikuttavat olevansa. Joo.